Tämä kirjailija evankelista Hilja Aaltosen puhe on äänitetty Tampereella 16. päivänä helmikuuta 1986. Rauhaa tänä kauniina keväisenä sunnuntaina. Sana, jonka edessä itse olen viime aikoina joulusta saakka oikeastaan penttinyt monta asiaa. Tämä sana on käynyt tutummaksi kuin koskaan ennen. Ja viime yönä melkein tunnin ajan kuuntelin jälleen tätä kysymystä: Jumalani, Jumalani, miksi olet niin kaukana minusta? Itse sinä vastaa minun hätähuutoni. Ajatukset, jotka tämän sanan edessä on jääneet sydämelleni ja tulleet kuin ohjeeksi elämälleni, minä tahtoisin tänä päivänä puhua. Raamatun kaunis kertomus on Matteuksen evankeliumin 14. luvussa. Minä luen siitä 22. jakeesta edelleen koko tämän koskettavan ja kauniin Raamatun kertomuksen. Ja kohta hän vaati opetuslapsiansa astumaan veneeseen ja kulkemaan edeltä toiselle rannalle sillä aikaa, kun hän laski kansan luotaan. Ja laskettuvaan kansan hän nousi vuorelle yksinäisyyteen rukoilemaan. Ja kun ilta tuli, oli hän siellä yksinänsä. Mutta venhe oli jo monen vakomitan päässä maasta aaltojen ahdistamana, sillä tuuli oli vastainen. Ja neljännellä yövartiolla Jeesus tuli heidän tykönsä kävellen järven päällä. Kun opetuslapset näkivät hänen kävelevän järven päällä, peljästyivät he ja sanoivat, se on aave, ja ne huusivat pelosta. Mutta Jeesus puhutteli heitä kohta ja sanoi, olkaa turvallisella mielellä, minä se olen, älkää peljätkö. Pietari vastasi hänelle ja sanoi, jos se olet sinä, Herra, niin käske minun tulla tykösi vettä myöten. Hän sanoi, tule. Ja Pietari astui ulos venheestä ja käveli vetten päällä mennäkseen Jeesuksen tykö. Mutta nähdessään kuinka tuuli, hän peljästyi ja rupesi vajoamaan ja huusi sanoen, Herra, auta minua. Niin Jeesus kohta ojensi kätensä, tarttui häneen ja sanoi hänelle, sinä vähäuskoinen, miksi epäilet? Ja kun olivat astuneet venheeseen, asettui tuuli. Niin venheessä olijat kumarsivat häntä ja sanoivat, totisesti sinä olet Jumalan poika. Aamen. Hoida tielläs vaikken aina, sitä tieksen tuntiskaa. Vaikka joskus vaikeroisin, miksi tälle jouduinkaan. Tuntukoon se vaikealta, kuin jos väärä ois se tie. Kunhan vaan et tieltäs päästä, kerran mun se rauhaan vie. Aamen. Tämäkin laulu on niin käännettyne sanat, että minä en osaa sisältäkään sitä lukea. Eikä ainakaan teksti ole parantunut se sanomaan niin kuin hämärtynyt tämänkin laulun kohdalla. Kun olen tähän päivähetkeen Jumalani edessä pyytänyt valmistua, tämä Raamatun kaunis kertomus on oikein asunut minun sydämelläni. Ja olen aavistanut, tuosta kai on lähdettävä liikkeelle, sanottava mitä sanottavaksi annetaan. Mutta viime yönä, keskellä yötä, kokonaisen tunnin kuuntelin sitten erästä kovista huutoa,
joka niin selvästi sieltä myrskyn ja tuskan ja ahdistuksen keskeltä kuului. Jumalan lasten kodista. Siellä huudettiin, Jumalani, Jumalani, miksi sinä olet niin kaukana? Miksi et sinä vastaa tähän hätähuutoon? Eikö Jumala näe, että me emme jaksa askeltakaan enää? Kun tätä huutoa kuuntelin, silloin jälleen hiljaa kuljin sitten tämän Raamatun kertomuksen jakeet. Katselin opetuslapsia myrskyn keskellä. Erikoisesti taas kirkastui uudelleen. Jeesus määräsi opetuslapset menemään tuosta yli Genesaretin järven. Se oli Jeesuksen valitsema reitti. Ja sitten Jeesus määräsi, millä ajalla on lähdettävä ylittämään tuo myrskylle altis Genesaretin meri. Kun siinä katselin tuota Raamatun kertomusta, kysyin itseltäni, mitähän varten Jeesus ajoitti tuon merimatkan juuri tuon myrskyn ajaksi? Eikö Jeesus olisi voinut päästää myrskyn siipiä irti tuntia myöhemmin, 2 tuntia myöhemmin tai 2 tuntia aikaisemmin, että opetuslasten matka tuon Jeesuksen määräämän reitin kohdalla olisi saanut olla tyven ja myrskytön ja aamuöisen kaunis? Jeesus käski, vaati, kertoo minun Raamattuni. Jeesus antoi aikamääräyksen. Se oli opetuslapsille pakollinen matka. Siitä ei voitu kieltäytyä ei reitistä, eikä kieltäytyvä ajoituksesta. Jeesus oli itse sen suunnitellut. Kun sitten yö kului, myrsky nousi. Siellä nähdään opetuslapset suuren pelon vallassa. Kyllä he tiesivät, Herra määräsi tälle matkalle. Nyt kaikki näyttää peittyvän myrskyn alle. Heidät valtasi pelko ja he huusivat sen pelon keskellä. Kun olen tätä Jumalan sanan kohtaa tässä miettinyt Jumalani edessä, onko se tuttu tänä päivänä Jumalan ihmisille? Onko täällä kirkossa yhtään kristittyä, jonka tien yli ei ole koskaan lyönyt elämän kohtaloiden myrsky? Onko täällä joku sellainen aurinkolapsi, jolle Herra on rakentanut semmoisen kaarisillan, joka vie yli myrskyjen ja aaltojen harjan, tyyneltä rannalta kirkkauden tyynelle rannalle? Sä vain olet katsonut, kun tuolla tuon venheen kohdalla myrskylää, sinä kuljet sitä Jumalan antamaa kaarisiltaa myöden, kokematta minkäänlaista ahdistusta. Mä vastaan teidän puolestanne, ei ainoa takaa. Joka ainoan tien ylle, Jumalan määräämän tien, lähdetään nyt tästä. Tuo venhe tuossa rannassa, mihin opetuslapset nousi. Jumalan määräämänä se lähti tuolle reitille. Ja se oli aivan sama reitti kuin muillekin Galilean kalastajille. Ei ollut tylentä reittiä, johon ei myrsky yltänyt. Se oli myrskylle altis Genesaretin järvi, minkä ylitse Herra määräsi opetuslapset menemään. Jumalan ihmiset. Ihan samat myrskyn altiit reitit on kuljettava sinun venheesi ja minun venheeni. Joka ainoa reitti on myrskylle altis. Sama tie, mikä ihmiselle on määrätty, on Jumalan ihmisen tie. Syöpä, sen kipu on kauhea Jumalan ihmiselle, kun kaiken vaikeimmalle ateistille. Tuska jo vähätään helpompi. Se puristaa samalla tavalla. Ja sen alla liha ja veri vapisee, vaikka kuinka tietää mä olen Jumalan lapsi. Sama reitti Jumalan kanssa. Sama reitti, samat kokemukset, kun kenellä tahansa. Se on ihmisen tie. Ja katso ystävät, kun me tästä olemme varmat,
Sitten tämä aikamäärä. Eikö Jumalan määräämällä tiellä, eikö sinä ole Jumala sitonut sitä myrskyä? Eikö se ole autuuden ihana armo, että saa kulkea myrskytöntä reittiä? Taivaalla on kellonsa. Ja siihen on määrätty minun elämäni rata. Se alkaa nyt. Ja siellä suuressa tähystystornissa tiedetään, milloin myrsky nousee. Se on pakollinen matka minulle tältä rannalta kotirantaan. Se on pakollinen. Minä en saa valita sitä. Jumalani on nostanut minut venheeseen, autuutensa ihanan purteen. Ja minun elämäni venheen kohdalla koetaan ne myrskyt, mitkä Jumala on siihen määrännyt. Se on pakko, mitä varten. Että kerran Jumalan kirkkaalla rangoilla, kun myrskyt on jääneet tänne aikaan, nousisi venheestä ylös. Veressä puhdistettu ihminen, joka kumartuu Herran edessä ja sanoo, pelastus on Karitsan, Jeesuksen, Kristuksen. Myrsky on vienyt kaikki muut kerskauksen aiheet pois. Opit ja näkemykset, kuulitko? Ne parhaimmatkin ne on jäänyt pois. Ja tästä myrskyn kautta kulkeneesta aluksesta nousee uusi nöyrtynyt matkamies, jolla on yksi kerskaus, Jeesus Kristus, verisessä kauneudessa. Mutta kun katselee tätä opetuslasten matkaa, he pelkäsivät ja huusivat pelosta. Kyllä se on tuttua meille, liha ja veri vapisee sinun niin kuin minunkin. Siellä myrskyn keskellä neljännellä yövartijalla pitkään saatiin huutaa, että mitä varten sä Herra olet niin kaukana. Sitten kun oltiin aivan näännyksissä, aivan kuin epätoivon partaalla, silloin sieltä myrskyn keskeltä vettä myöten, näin kertoo Jumalan sana, lähestyi Jeesus Kristus. Hän oli seurannut koko ajan silmillään. Tuolla ne menevät, piti silmillä. Sieltä myrskyn keskeltä ne kuului Herran ääni. Älkää pöljätkö, minä se olen. Opetuslapset eivät nähneet kirkkaasti. Ne luulivat, aave tulee tämän pelon ja myrskyn keskelle. Ne eivät tunteneet Herraa. Herra huusi heille, minä se olen. Älkää pöljätkö. Katsokaa, ei ole ihme. Minä puhun nyt ihmisen kynnykseltä, jolla on niin heikko usko, joka on niin tuhat kertaa lyöty mäsäksi elämän kallioihin. Mun ystävät, olen nähnyt, kun elämä on koitellut ihmistä, Jumalan ihmistä. Uskon ote irtoaa merkillisesti. Ja tuntuu tämä usko on kuin aave. Se on kuin muistikuva kerran koin, kun taivas liikkui. Nyt ei kuulu eikä näy. Myrsky on lyönyt silmät ja korvat tukkoon ja pyrkii katkaisemaan yhteyden kirkkauden istuimelle. Monta on matkassa tänä päivänä, jonka usko on muuttunut niin kuin aaveeksi. Pitää muistaa sitä, mitä on ollut. Tänä päivänä ei ole ripaa, mihinkä tarttuisi. Sanomattoman hätä täyttää sydämen. Kuulkaa ystävät, ei silloin ole vielä hätää Jumalan ihmisellä uskon tiellä, kun tämä perusturvallisuus on kirkas. Kun ihminen jaksaa uskoa, Jumalan tiellä olen, Jumalan määräämällä ajalla olen matkassa. Minä tiedän, minä selvinnän ja myrskystä, vaikka näin vaikea on. Silloin ei ole vielä hätää. Mutta kuulkaa ystävät, ollaan suurten vaurioiden lähellä, kun perusturvallisuus häiriintyy myrskyssä. Kun myrskyn pauhun on sellaisen pauhu, että ei kuule taivaallista ääntä. Mestarin ääni ei kuulu sen pauhina läpi. Ja me olemme siellä yössä yksinä ja tämä perusturvallisuus järkkyy. Ystävät, näinkin syviä askeleita Jumalan ihmiset on joutuneet kokemaan. Ja kun tähän pimeyteen ja tähän synkkään pimeyteen, jossa ei ole kuulo eikä näkö linjaa, kun ihminen joutuu. Minä en ole silloin sanojeni Herra. Enkä minä ole tekojeni Herra.
Myrsky on vienyt minulta kyvyn. Peruskallion turva, se on kuin horjunut minulta. Onko se horjunut? Sielun maailmani, mieleni liikkeet, ne on häiriintyneet myrskyn kourissa, mutta peruskallio ei värähdäkään. Jumalan lapsi on autuvas, vaikka ei tunne eikä näy. Mene mielisairaalaan. Kuuntele nöyrällä Jumalan avaamun korvin. Sinne on vienyt monen tie, Jumalan ihmisen tie. Tällainenkin myrsky voi joskus olla jonkun venheen kohdalla. Sinä muistat hänet, kun hänen suunsa oli taivaallisia ihania lauluja täynnä. Jumalan sana oli hänen huulillansa elävä. Nyt sinä kuuntelet häntä, mitenkä toisenlaiset sanat siellä on, miten toisenlaiset laulut. Älä sano, äläkä kysy mitään. Tiedä vain, se peruskallio ei muutu eikä järky. Mieleni voi järkyä, sieluni kyky voi sammua ja häiriintyä, mutta polkatan verinen kallio ei järky. Ja kun tulee Jumalan päivä, ja sieltä meren pauhun keskeltä, koittelemusten keskeltä, kuuluu tämä ihana sana, minä se olen, älä pelkää. Sitä on nähty, sieltä pimeydestä nousee Jumalan ihminen, jolta tämä sairaudet on jääneet, kahleet kirvoneet. Ja hän on uudelleen saanut kyvyn laulaa Herran lauluja, sanoa Jeesus on Herra minun elämässäni, myrsky on kiintynyt ja Jumala on kirkastanut uskon kullan. Olen ennenkin kertonut nuoresta lukioluokan pojasta Pohjanmaalla. Eräänä keväisenä päivänä, vähän ennen kirjoitusten alkamista, tapahtui tuolla kodissa myrsky. Tämä nuori, rakastettava, uskovainen nuori lukiolainen, sen ymmärrys sammui ja äidin täytyi tuoda hänet sitten hoitoon. Se oli raskas matka äidille. Siinä kun oli pimeän ja kirkkauden rajamailla tuo poika ollut, hän oli laulanut laulua sydämellä Jeesuksen olla on niin suloinen. Sitten laulu vaikeni, ymmärrys sammui ja äiti hoiti tuon rakkaansa hoitoon. 17 vuotta, pimeää vuotta, jolloin ei Herran laulut kaikuneet tuolta kärsimyskopista. Äiti kulki uskollisesti sairaalan ja kodin ja kirkon väliä ja rukousalttarinsa väliä. Herra, kirkasta kunniasi, vahvista uskoni, että se kestäisi. Myrsky kestää liian kauan. Eräänä päivänä, 17 vuoden myrskyvuoden jälkeen, soitetaan sairaalasta, tulkaa tänne. Täällä on uusi vaihe. Ja kun äiti menee, hän löytää poikansa terveenä, jatkamassa sitä laulua, mihinkä nukahti silloin 17 vuotta sitten. Sydämellä Jeesuksen ollaan niin suloin. Poika tarttuu äitiä kädestä, laulaa tämän laulun. Sitten poika sanoo, minä olen valmis lentämään kotiin öiseltä tieltäni. Minä olen valmis. Eikä siinä kauan mennyt, kun aukeni kodin portit, aukeni sairaalan portit ja aukeni Jumalan portit. Katsokaa öiset myrskyt näin järkyttävän pitkät. Voi, ei voinut sammuttaa sitä uskoa, mikä kerran oli peruskalliolla nuoreen sydämeen annettu usko Jeesukseen, Kristukseen, hänen armohaavoihinsa. Kuule myrskyn keskellä, rajumman myrskyn keskellä, siellä seuraa hän, jolla on valta kiinnittää myrsky, sitovat tuulen siivet. Hän on sinun myrskyssäsi mukana, katsoo sitä. Myrskyynhän meidät laskee, mutta ei silmänsä alta poistaa.
Halleluja! Se on minun henkeni ylistys. Mä olen nähnyt sen niin monen ihmisen kohdalla. Omassa elämässäni on ollut niin vähän myrskyä tällaista, joka olisi syvästi koitellut. Ehkä kaiken vaikein myrsky oli meidän isän sairaus, tuo järkyttävä sairaus ja sitten lähtö kotiin. Ja kun se kipeimmillään oli kyllä se koske, niin sen läpi niiden hyökyaaltojen, mitkä siinä uhkaavasti lähestyivät. Voin minä muistaa sen yön, jolloin kirjoitin erään laulun, kun läpi myrskyn pauhun. Minä vaan kun kuulin Herran sanat, minä se olen, älä pelkää. Ja kun sitten viikate tuli ja niitti kysymättä minulta ja meiltä lupaa, koko sen ajan minun korvaani soi tuo rauhan sävel, minä se olen, niin ei mitään inhimillistä yliluonnollista tapahtunut. Kävin surun tieni niin kuin vain surun lyömä ihminen käy. Minä itkin saavin lisittäin, minä tunsin surun syvyyden. Koko ajan myrskyn keskellä minä kuulin, minä se olen, älä pelkää. Tuli päivä, jolloin myrsky tyyntyi. Minä sain ylistää ja kiittää Herraa. Kuulin ystävät, niin tänä päivänä jokaisen meidän kohdalla hän seuraa meitä silmillään. Ja läpi näiden kohtaloiden ja elämän raskaiden kokemusten pauhun, siellä voi kuulla tuo ihana rauhan sävel, minä se olen. Ja kun ihminen sen kuulee, tämä perussävel saa soida sydämessä. Ihminen jaksaa mittaamattomia taakkoja kantaa. Katso, kun kädetäs ihan kaikkinen katoamaton käsivarsi on tämän nääntyvän alla. Kuule, siihen saa oikein retkahtaa ja se kestää katoamaton käsivarsi. Sitä merkitsee, kun Jeesus Kristus on elämässä ja sydämen purressa. Myrskytöntä taipaletta ei hän meille anna, mutta hän on itse matkassa läpi helvetin pauhun. Kiitos Herralle, hän on siellä ja elävästi koittavissa. Siinä olen katsellut Pietaria. Hän on ollut minulle kaukainen pitkät ajat. Ja aina kun olen lukenut Pietaria tällä kohdalla, kun hän pyytää, käske minun tulla vettä myöten sinun tykösi. Niin tuosta venheestä astuu aalloille ja Raamattu kertoo, Pietari käveli veden päällä. Ja sitten kun hän lähti tuota ääntä kohden, tule Pietari, hän tunsi Herran ääni se on. Hän lähti sitä kohden. Muutama askeleen kantaa myrsky ja meri, sitten nousee se suuri aalto. Pietari kadottaa Jeesuksen äänen korvistaan. Näkee vain sen uhkaavan aallon, ja silloin alkaa vajoaminen. Mä olen itselleni sanonut, voi Pietari, miksi sä läksit? Eihän toisetkaan lähtenyt. Katsokaa ystävät, Jumala tiesi koko matkan, kyllä Herra sen tiesi. Pietari tarvitsi vielä yhden tentin, ja hän oppi sen sillä matkalla. Ehkä hän siellä myrskyn keskellä ajattelu, kun astui venheen laidan yli. Mä näytän teille toiset. Minut Herra kutsui. Ja niin hän astui siihen. Sitten tapahtui se. Pietari alkoi vajota ja siellä tuli tuo hätähuuto. Herra, auta minua. Minä huhuin. Eikä Pietari nähnyt, että Jeesus Kristus on justiin samalla puolella tuota aaltoa kuin hukkuva Pietari. Se oli vain käsivarren mitta, mitan päässä. Jeesus tarttui Pietaria kädestä, näin kertoo Raamattu, ja nostaa hänet ylös. Ja sitten ne yhdessä menivät sinne venheeseen. Olen katsellut sen sitä hetkeä. Myrsky tyyntyi. Kiitos Herralle. Ärjyvä meri vaikeni. Ja siellä pienessä aluksessa kalastaja venheessä. Siellä kumarrutaan Jeesuksen edessä ja huudetaan, totisesti sinä olet Jumalan poika. Kuulkaa ystävät, ei se Pietari niin vieras meille ole. Kyllä mä olen näitä Pietari-hyppyjä tehnyt monta kertaa. Ja yhtä monta kertaa niskasta tuotu takaisin. Ja aina on jotakin oppinut. Ajattelin siinä vain, kun tätä olen ajatellut.
tällaisella hädän hetkellä, ja kun elämän myrsky on oikein pusertanut meitä, ei pitäisi tehdä minkäänlaisia ratkaisuja. Katsokaa, myrskyn alla ja koettelemusten alla monta kertaa kaikki vääristyy. Me näemme aina väärässä valossa. Ja jos me silloin ratkaisemme elämämme kysymyksiä, askeleita, kyllä pian vajottaa. Sitä voidaan lähteä uljaasti, mutta sitten täytyy tulla Herran käden taluttamana nöyränä takaisin. Opitaan sitä tällä matkalla. Pietari oppi, että on se ihana, kun on tuommoinen pursi tuossa lähellä ja nuo kalastajat nyt, että minä raukka täältä nyt vedestä nostettuna saan tulla tuohon purteen, missä on turvallista. Kyllä sitä voidaan seurakunnastakin lähteä melko komealla kaarella ja ajatella, että minä näytän teille, minkälaista siunausta kohti minä lähden. Ja kun on lähdetty, siellä on tultu hetkeen, jolloin pohja pettää. Näkemykset sammuvat ja Herran on täytynyt ottaa kiinni olkapäästä ja nostaa meidät takaisin ja tuoda jälleen laumaan takaisin. Virsi on vaihtunut. No niin hyvä yhtyvästi siihen lauluun, sinä Herra olet Jumala, sinä olet totisesti Jumalan poika. Ehkä Pietarilla oli oma värsyysä siinä. Se Pietari oli kokenut semmoisen apulisän, miten sitä tänä aikana sanotaan. Semmoisen apulisän, jota ei kellään muilla ollut. Pietari oli kokenut sen. Ja nythän laulaa siellä ehkä takatuhtolla tätä hiljaista laulua. Voi kiitos Herra, että sä tartut minun olkapäihini. Kiitos Herra, että mä saan olla näiden kanssa tänä päivänä. Katsokaa ystävät. Kyllä Jumalan koulu on ihmeellinen. Se on turvallinen, se ei ole myrskytön, se on turvallinen. Sen minä sanoisin, jos on myrskyn kierteessä oikein vaikeasti, se vääristää meidän hengelliset ajatuksetkin merkillisesti ja meidän näkökykymme. Mä oikein sanoisin elämän kokemusta katsellessani. Voi, että sellaisena aikana saisi istua tuhtollaan aivan hiljaa ja odottaa. Herra, anna mulle voimaa olla hiljaa nyt, siksi kun tämä myrsky vähän vaikenee, että mä kuulen terveesti ja näen terveesti. Ja monta kertaa olen sen elämässäni nähnyt, että se ohjelma, mikä oli niin kiireellinen, että se piti myrskyn kielessä hypätä ja toteuttaa. Kun olen saanut armon istua siellä tuhtolla vähän aikaa, myrskyn paine on ohi. Mä olen kiittänyt Jumalaa, voi Herra, kiitos, että olit rahteessa kiinni. Missä mä nyt räpiköittisin, ellet sinä ollut valveilla ja hoitanut minua. Ollaan hiljaa Jumalan myrskyn keskellä, Jumalan tiellä, vaikka kuinka vaikeaa on. Ollaan hiljaa, Jumalalla on aika, katsokaa. Se ei ole ajasta kiinni tämä Jumalan koulu. Se on turvallinen koulu. Hän on meidän kanssamme. Ja sitten Jumalan sana sanoo, myrsky tyyntyi, tuuli tyyntyi. Ja tämä venhe meni Genesaretin rantaan. Ja siellä venheestä astuu nöyrytetyt hiljaiset, opetetut kalastajat, jotka laulavat siellä kotirannalla, totisesti sinä olet Jumalan poika. Ja myrskyn keskellä opitaan aivan uusi laulu, kun niillä vuoriteillä, jossa hypähdellään ja riemuita, nekin kuuluu Jumalan tietoon. Mutta ystävät, kauneimman sävelen, kirkkaimman sävelen, Jumalan ihminen oppii myrskyn keskellä siellä, kun kaikki on mennyt ja saa kuulla Herran äänen, minä se olen. Älä pelkää, minun ääneni täältä kuuluu. Jumalan tie ei ole myrskytön, mutta se on turvallinen, kotiin saakka ylistetty olkoon Herran nimi. Eräs minun sukulaiseni parhaissa vuosissaan Jumala kutsui tätä miestä. Se oli monenlaista tuon perheen keskellä. Jumalan ääni kuului sieltä kauhun keskeltä. Herra kutsui tätä äveriästä isäntää. Korva ei ottanut kuullakseen. Isäntä jatkoi matkaa. Eräänä päivänä Jumala otti kädestä kiinni. Otti niin kovasti, että olkapäästä murskaan tuli käsi kokonaan. Ja tämä melko nuori mies käsipuolena sitten teki lopun matkaa. Kun olin vuoteen vieressä,
sairaalassa vähän ennen kuin oltiin tuon puoleisella rannalla. Kokosin ajatuksia, mitä sanon tälle kaukaiselle sukulaiselleni nyt. Kun menin sinne vuoteen viereen, hän paljastaa sieltä tämän kätensä, proteesi oli otettu pois. Koittaa nostaa sitä, sano, kiitä Jumalaa vielä viimeisessä rukoushetkessä. Kiitä Jumala, että Jumala otti kiinni tästä kädestä sitä varten, että minä tänä päivänä olen lähellä sitä päivää, jolloin rantaruumis vaihtuu kirkastettuun ruumiiseen, jolloin vajaa lakkaa ja täydellisyys alkaa. Ystävät, Jumalan rystysten alla opitaan kaunein kiitoslaulu. Ja se laulu on ylistetty ole Jeesus Kristus. Anteeksi antamuksen siunauksestasi, sinä riität mulle. Ja kun katsotaan matkamiestä, joka on myrskyn läpi purjehtinut, ja kun on sitten siellä lähtösatamassa lähellä, olette kuulleet, katselleet, miten tyyni ja hiljainen lähtiä on. Ainoa mikä kuuluu sieltä tuskien maininkien alta on tuo, kiitos Herra Jeesus, sinun veresi turvissa minä uskallan perin. Kaikki muut laulut on vaienneet. Tämä laulu on kirkastunut. Tämä on Jumalan koulun korkein tutkinto. Sinä on se ihana diplomi, mikä meille sitten annetaan, kun tentit on tentitty ja usko aukenee näkemiseen. Hiljennymme rukoukseen.